Ilotulitus kuuluu erityisesti uuteen vuoteen. Alle 18-vuotiaat eivät saisi ilotulitteita käyttää, mutta usein vanhemmat hankkivat lapsilleen erilaisia räjähteitä. Suurin ongelma ei ole niinkään nuori ikä, vaan ilotulitteiden varomaton käyttö, ennen kaikkea julkisilla paikoilla. Edelleen niin nuorilla kuin vanhemmillakin ilotulittajilla tuntuu olevan vaikeuksia ymmärtää ilotulitteiden vaaroja. Kuluttaja mieltää ilotulitteet aika pieniksi paukuiksi, ja niihin ei suhtauduta kovinkaan vakavuudella sen vuoksi, ja kun useinkaan ei ole aikaisemminkaan tapahtunut muuta kuin ehkä läheltä piti tilanteita, mutta ei ole tullut omia suoranaisia vammoja, niin niitä ei sitten suhtauduta kovinkaan vakavasti niihin. Oikein käytettynä ilotulite ei ole käyttäjälleen vaarallinen, mutta varomaton käytös voi aiheuttaa ruumiin vamman paitsi käyttäjälle itselleen, myös satunnaiselle ohikulkijalle. Suomessa sattui viime vuonna 32 silmiin kohdistunutta ilotuliteonnettomuutta. Näistä hieman alle puolet olivat sattuneet ohikulkijalle. Toinen rouva, jolla ei ollut minkäänlaista ajatusta joutua tekemisiin ilotulitteiden kanssa, hän lähti ulos tavatakseen ystävänsä uuden vuoden yönä. Yhden askeleen ulko-ovesta ulos, niin vikasuuntaan lentänyt raketti osui häntä suoraan kasvoihin. Ampuja on vastuussa itsensä lisäksi myös katsojista. Ilotulitteita ei saa ampua väkijoukossa tai yleisillä paikoilla. Katsojien tulee pysytellä etäällä ja myös katsojille suositellaan suojalaseja. Ilotulituksesta tulee nautittava kokemus kaikille, kun räjähteitä käytetään oikein. Kuitenkaan se vaaran tunne ei pitäisi olla sellainen, tai oikeasti aiheutettu vaara ei pitäisi olla se syy, minkä vuoksi ilotulitetaan, vaan kyllä siellä on ihan oikeasti pitäisi olla se valo, ääni ja näyttävät efektit on se, minkä vuoksi sitä ilotulitteita ammutaan.